Ja aina kun tässä on pelistä elokuvassa, missä me ollaan. Check this. En ole koskaan nähnyt Shanghain valoja. Ja kohta ollaan. Miten meni niin omasta mielestä? Ei, aamulla käytiin silleen, että ollaan perinteisen tyylin myöhässä. Just mietittiin Jakeen kanssa, että opetellaan tavoille, miten myöhässä joka kerta. Ei vitsi. Hyvin menee. Puhelin, rahapussi, passi. Joo. Hammasharja. Passi hammasharja riittää. 12 aikaa piti luovuttaa kämppä, mutta ylläri. Ollaan myöhässä. Mennä. Mikä unohtu? Arvio. No kyllä päällä unohtu vaan, ei se enempää. Onko nyt kaikki? Ei mitään käsitystä. Check out. No niin, se on päivä uusi. Ja tosiaan herätty ollaan 12 pintaa. Niin luovuttiin tuossa huoneet ja nyt ollaan menossa taas juna-asemaan, eikö niin? Näin on. Yes. Ei. Yeah. Jupe, Aha. oot herännyt kanssa? Kyllä. On meinaa kelikin kohdillaan. Joo. Sitten mennään vissiin Kaitikin kotikaupunkiin. Joo. Se on vissiin aika tyylikäs. Kyllä. Nyt eletään niin kuin tiistaipäivää. Ja 12 aikaa luovuttiin hotellit. Ei kerätty hotelli aamupalalle. Eikä kukaan siellä syömässä. Ja sitten mentiin taksilla sitten juna-asemalle. Ja nyt juna-asemalla ollaan sitten lähdössä käymään näiden omassa kotikaupungissa. Ja se on ihan törkeen mahtava. Siellä on ihan törkeen korkeita taloja ja hienoja valoja ja systeemejä. Matkustella junalla nyt vähän matkaa sinne. Ja ollaan nyt tällä hetkellä juna-aseman Longessa. Ja viimeisen päälle puhuitteen täälläkin saa olla niin hyvässä rauhassa täällä. Ja supermahtavia niin vieraanvaraisia on täällä kuin ikinä olla voi meille. En ole kyllä ikinä ollut elämässäni tämmöisessä vastaavanlaisessa tilanteessa. Mutta ihan älyttömän hienoa, siistiä olla tähän asti ja me eletään tällä hetkellä tälle No niin Jake, missä me ollaan? juna-asema. Juna-asema. Voin kertoa, että olisi kohtuu muutamalle ilman näitä. Mä kertoa, mihin mennään. Kyllä. Mitä mieltä tosta pyssystä? Näyttää jälleen nopealle. Ihmiset tiedä paljon se kulkee, kun nukkui sun pankki. Ja oli varmaan unessa, kun se lähti liikkeelle. Sulla nukkuu, niin laittaa uenkin. Lepotilaan. Niin, nyt tultiin junasta. Oli hyvä matka taas. 600 kilometriä about meni tossa nyt ja aikaa meni alle 2 tuntia. Eli junakin pitää vähän yli 300. Tultiin lujaa ja komfortjakkaros tietenkin. Kyllä. Oli hyvä. Hyvä näin. Yeah. Totuttuu tapa. Menkö Jupe taakse? Thanks so much. No niin, mihin me oltiin siis menossa? Mä en tiedä itse asiassa. En mäkään. Katsotaan. Mä Kato. tiedän eteenpäin. Come to Qingdao. My hometown. Thank you. Yeah, thanks so much. Kato minne tullaan. Se on upean näköinen aihe. Mä luulen, että tää on joku semmonen tosi hieno nähtävyys täällä Kiinassa. Taitaa olla just se paikka, mitä mä sanoin. Yeah. Mites? Tosi vanha rakennus. Mites Immosen mietteet? Aika siistin näköinen. Kyllä.
This old town. Like the new town. Yeah. Before Qingdao is only this place. No niin, nyt tultiin tänne Uuden kaupungin puolelle ja siinä näkyy kohtuu. Mäkin talot on niin kaikista tosi kaukana, mutta ihan jonnin kokoisia on kämpät. Ja näkemään tuossa rannalla vähän kattelee kanssa siitä, että mestaa. Aika upealla näyttäisi oikeesti. Vieläkin hämmästyttää se, että jos Suomessa on jotain tällaisia paikkoja, niin ne on oikeesti sieltä näkee kuitenkin valittavasti jotain roskia, mutta täällä on niinku tosi kiinni ja täällä ei ole niinku mitään. Kaikki paikat on ihan puhasta. Mä luulen, että täällä saattaa jopa sakkoakin, jos täällä niinku roskaa tai jotain. Niinku, oikeesti, jos nääkin vetää vaikka Nortiin ja Töhissä on tosi kaukana sun muuten, ne kävelee aina sinne Töhikselle. Ja joskus jopa karistakin sinne Töhikseen. Nää on kyllä niinku, pitää kyllä viimeisen päälle siistinä kyllä kaikki paikat. Mut on kyllä niinku upeet näköalat täällä. Tosi siistiä, kun meillä vielä tää Kaitakin meidän mukana, joka vie meitä koko ajan eri paikkoihin täällä näihin turistikohteisiin, niin koko ajan on niinku, tiedätkö, me saadaan nähdä kaikki niinku, mitä se tietää, mitkä on kaikista parhaimmat nähtävyydet ja muuta. Kyllä niinku ihan uskomaton. Ja aina kun tässä on pelistä tai elokuvassa, missä me ollaan. Tässä on mobiilissa. Kaksin käsin. En tiedä mitä tää on. Makkaratyöstä kyllä. Mun mielestä niinku rehellinen mielipide ei oo kovin hyvää. Niin. Joo, tää on vissiin semmonen mesta, missä on suunniteltu olympialaiset. Yeah. Excuse me, I put the luggage is on. Yeah, thank you, thank you. Näitä laukkuja saa itse edes kantaa. Viian tonne hotellihuoneeseen meille. Joo. Ihan kohtuu kermasta huoneet tässä. Mulla on hovipalvelija multa. Okay, that's your room card. Yeah. Okay. Thank you. If you have any help, just use the phone. Use the phone. Yeah. Call 2,000 or 6,000 on here. Yeah. Okay. Thank you. Okay. The fruit, the water, and the soft drinks. Yeah. It's all free. Yeah. The soft drinks. Yeah. It's all free. Everything okay. Okay. Ja maisemat. Joo, sit mennään syömään. Ei mitään käsitystä vielä minne ravintolaan, mutta veikkaan, että onkin aika upea se Rakula varmasti näin. Video were there today? Nice, yes. This is the Amazing. light show. Yeah. You must have waited a little. Mitä mieltä? Ihan kohtuu setti tossa. Looks good. Tell us about our hometown. Welcome. Nyt on tullut tosiaan ilta tänne Kiinaan ja tsektis. Ei vitsi, en oo oikeesti ikinä elämässäni nähnyt niinku näin hienoja valoja taloissa, tämmöisissä isoissa kerrostaloissa. On niinku super mahtava. Ei voi muuta sanoa. Ja tosiaan meillä on tässä tämmönen iso lounge, missä ollaan syömässä kaikkia. Ja ei muuta jatkemaan ruokailua. No niin, huomenta Jarkko. Hyvää huomenta. Nyt on keskiviikko aamu.
just herätään ja käydään aamupalalla ja aamupalan jälkeen me lähdetään lentokoneella Shanghai. Ja on kyllä siisti herätä Kiinan aurinkoon. Ei pääse yli eikä ympäri. Lähtee maistumaan ja tosi mielenkiintoista taas mitä päivä tuo tullessa. Ei tiedä oikeastaan yhtään. Ainut minkä asian tietää, niin Shanghai valot soi. Jep. En ole koskaan nähnyt Shanghai valoja. Ja kohta ollaan. Let's go. Just näin. Jakke ensimmäinen kerta syöt tikuilla. Tuli ekalla ruoka. Okei, tässä voi olla 3 tuntia mennessä ruokailussa. Vai onko se mennyt jo 3 tuntia? Ei. Tää nyt vasta alkoi. No niin. Immonen ammattilainen. Ainakin näiden edellisten päivien perusteella. Jake, mihin tultiin? Tultiin firmalle. Mitä äijät on mieltä? On ihan älyttömän upea, mitä ihmettä. Kyllä. This week. Joo, nyt ollaan tosiaan tehtaan esittelykierroksella ja kypärät päässä. On muuten pikkusen hulppeet systeemit täällä. Ei voi muuta sanoa. Siis niin kun, tilat on oikeesti niin isot. Ja koko ajan tekee tämmöisiä paineputkia ja systeemeitä. Tuolla näkyy esimerkiksi yksi työvaihe on tuolla. Ja on sitten mahtavat tilat näillä ja upeat puitteet ja systeemit, kyllä ei voi sanoa. Ja tosiaan metallia paljon täällä tehdään. Tämmösiä niin kuin painekattiloita ydinvoimaloihin. Kaikkiin sit käytetään myös paljon laivoissa ja eiks nää on niinku vähän jotain lämmöjuttuja? On kyllä upea. Ja näitä tiluksia oli tosiaan, tää on ihan uusi missä me nyt ollaan ja sitten on yksi toinen myös, yksi joku vanhempi tuossa vieressä. Ja sekin on ihan törkeä iso ja sitten jonkun 15 kilometrin päässä on myös toinen. Tultiin tähän toiselle puolelle, niin nää on niinku automaattirobotteja, mitkä tekee noita. Tuossa äsken kun oli tietulli, niin siellä on yksi linja pelkästään noille tehtaan väelle. Jep, koska siinä menee niin isoja niitä niinku tavaroita siitä, että se tarvii olla niinku tavallaan ihan omaa kaista, että ne mahtuu menemään ne rekaat ja sun muut siitä. Niin joo, eikä jää oottelemaan. Kyllä, että pääsee suoraan painelemaan siitä läpi. Siinä on niinku liikennejärjestelyt tehty tietullit, kaikki niinku ton firmallakin. Nice. Jes, nyt ollaan lentokentällä ja on muuten upea näköinen kenttä. Ja on meinaa pikku semmonen koko. Ei oo ihan sama kuin Helsinki-Vantaan lentokenttä. No niin, oli pikku säädöt tässä lentokentällä. Joo, oli vähän. Eikä ollut kyse nyt meikäläistä nyt. Oli ihan köykäiset passintarkastukset ja turvatarkastukset ja meidät veettiin vielä kaikista sivuun ja matkalaukut pengottiin ja kaikki mahdollista. Kyllä oli Seppola, mitä varmaan ikinä tässä voi oikeastaan olla. Niin oli kyllä tässä näin, mutta kaikki tosiaan ok. Kaitakin ihmetteli, että mikä on homma ja nyt päästiin sitten kuitenkin eteenpäin ja meidän lento piti olla vähän myöhässä. Meillä oli tässä lounge, mutta me ei ehkä kerätä ole siellä ja nyt mennään sitten
katsoo, että pitääkö se paikkaansa, että onko se sittenkin ajallaan. Ja jos pitää, niin sitten hypätään koneeseen. Yes. Ja eikö me mennä nyt aika monta, oliko se joku 800 kilsaa, kun me siirrytään, vai mitä se oli? No, aika lailla. Niin joo. Joo. Vähän reilu tuntikaan kestää lentoa. Jep. Ollaan perin. Muuta olisi mennyt koko päivä, jos olisi mennyt junalla tai autolla. Niin. Aika lailla saman verran mitä Tikkakosta tänne tää Helsinki. Joo. Tällaista. Täällä on viimeiset, ketkä tulee koneeseen. Mennään tosiaan kilpailu paikalle ja sinne missä kisa ajetaan. Nyt on lento sinne päin sitten. Ja on ollut pientä turbulenssia tässä matkalla, mutta ei paha. Ei paha. Welcome to Shanghai. Yeah! 3 guys. Yeah! Joo, taas oli vasta porukkaa, ei tultu Shanghaikaan näköjään 500 vuonna, niin tää oli pari jätkää ostamassa kentälle. Ja sit mennään taas jonnekin. Ei kyllä nyt ei tiedä, ilman tiedät mihin mennään. Ei mitäänkään. Ei mitäänkään. Mutta sehän tässä reissussa onkin parasta, kun ei tiedä mihin mennään, mutta aina joka kerta yllättiin. Saa nähdä mihin mennään. Mutta periaatteessa voin sanoa, että kaikki käy kyllä. Kyllä. Vai mitä Emonen? Ihan kaikki menee. Yes. Mitä vaan on tullakseen. No niin, huoneet tsekattu ja sen jälkeen mennään syömään koko tiimin kanssa. Ainakin sanottiin, että on muitakin kuskia, jos muut tulee kanssa sinne. Ja vitsin jännittää nää eniten. Ajaminen jännittää mua ainakaan tällä hetkellä yhtään, mutta nää ruokailut jännittää eniten, koska tikuilla pitää syyä. Ja siellä on tosi paljon niitä omia rutiineita, mitä tarvii tehdä ja milloin saa kilistää ja milloin saa juoda sitä lasia ja sun muuta. Ja normaalisti kun mä syön, niin mä juon ihan perkeleen. Niin, mutta eikö sulla kuitenkin tänään otetaan vähän rauhallisemmin? Niin, joo, nyt mä sanon. Joo. Joo. Ajallaan sanoinkin silleen, että joo, juon pelkää meitä. No niin, nyt oltiin ravintolaa. Tullaan syömään täällä muitakin kuskien kanssa ja syömään porukalla. Ja tänään juon pelkää appelsiinimehua, koska huomenna vedetään. Kyllä. Yes. Mitä Simmonen on mieltä? Aika hyvät setit taas tulossa vissiin. Kyllä. Tässä on energiajuoma, niin Nossi. Aika nice bottle. On meinaa. Jarkko vetää vähän medusaa. It's cool. Yeah. Jukka-Pekka is hard working. Saa vetää pari rappua. Minä maistuu. Ja on hyvä. On. Kohtuu siisti. Tällainen katupirssi Nismo. Same like James Dean. No niin, sit lähtee, on itse asiassa perjantai. Torstai. Ja ensimmäinen reenisessari alkamassa. Herättiin tossa joku 6.30 pauttia rallaa ja käytiin aamupalalle ja systeemeille. Ja It's rainy day. joo, tänään sataa vettä ja itse jonnin verrankin vissiin ja hoidetaan niinku märällä kelillä koko päivä. Yes. No niin, sit saavutaan radalle. Joo, nyt ollaan tosiaan tulossa radalle. 是车队的，是车队对进内场。 Tsekkaa mestat, minkälaista on. Niin tosiaan 2 päivää reeniaikaa tänään ja huomenna saa ajaa. Ja... Katsotaanpa sitä näyttää. No niin. Siinä olisi Jarkon pyssy. Siinähän se ois.
Vedetään, eikä siinä sen kummempaa. Niin. Ja siinä on kaitakin. Ja tässä on koko tiimin pyssy. No niin, oltiin kuskikouksessa äsken ja meillä oli se datalokkerikaveri tulkkaamassa meille setiin tuossa noin, miten niin menee toi ojakous, mitä pitää ajaa ja milloin tää rata on. Ihan perinteinen ojakous, mutta toki se tuli vaan Venäjäksi ja Kiinaksi. Ja nyt saatiin sit niinku tieto, että tää kuuluu ruopia ja tänään tosiaan olisiko ollut 1,5 tunnin settejä. Pystyy ajamaan niin 3 kappaletta sanotaan ja huomenna varmaan aika lailla samanlainen setti. Eli kreeni aika pitäisi saada aika hyvin, mutta toki on täällä paljon kyllä kuskiakin, että saa nähdä monta vetoa todellisuudessa on. Taitaa yli 50 olla. Mitä? Taitaa yli 50 olla. Niin. Ja sitten, että on keli on tommonen puolikuiva, vähän märkää sun muuta, että täällä on vallit sun muuta, paljon tulee hittejä ja hinauksia ja kaikkea semmoinen näin hidastaa. Ja kuinka sähäkkiä hinausmiehiä täällä on. Niin, sitähän ei tiedä. Niin, sitä ei tiedä kanssa. Nyt on tosiaan sitten varusteiden tarkastus ja sen jälkeen terveystarkastus ja terveystarkastuksen jälkeen sitten niinku Yläpaine 132, alapaine 90. Vielä ihan siedettävä. ammattiurheilijan levelit. Meikäisellä on 75, 105. Joopa joo. Kyllä, kyllä. Laitettiin sen silojärjestelmä tähän autoon ja ruvettiin katsoa, että millä se on WhatsApp-puhelu vai normaali puhelu vai miten tehdään. Niin, jos mä soitan Immoselle normaali puhelu, niin kun me aina tehdään siinä ei mitään viivettä käytännössä, niin 2,5 euroa maksaa minuutti soittaa Immoselle, eli se tekee tunnissa noin 250 euroa mulle ja 250 euroa Immoselle. Eli Niin vastaanotto oli kai vähän halvempi, oli euro 80 sen. joo. Mutta käytännössä jos kisa kestää se 4 päivää täällä näin ja tykitellään vähän reeniä ja sun muuta, niin se on niinku tunti, on tosiaan se 2,5 tuntia. Ei se oikein kovin halpaa tapaa oo kyllä muutakaan, ei tää WhatsAppikaan ihan ilmanen, toki me ei tiedä paljon se WhatsApp vie. Kokeillaanpas tää WhatsAppia aikaan, ajatellaanko sille. Torstain päivän harjoitukset alkaa. Rupeaa olemaan vehkeet valmiina. Eka harjoitusveto.
uutta rengasta vaan alle ja lasketaan vähän paineita. Ja täällä on itse päämekaanikko työn touhussa. Löysin 4 apilan. Tää selvästi kruunaa voiton täällä kisassa. No niin, ensimmäiset treenit kokonaan ajettu, eli tää ensimmäinen päivä niin ajojen osalta nyt ohite. Autossa oli probleemana se jossain vaiheessa, että se ei startannut enää, piti työntää se käyntiin. Se oli yksi ongelma ja sitten toinen oli se, että öljykuulerin flekti meni jossain vaiheessa vähän rikki ja se otettiin kokonaan pois ja mä jatkoin ajoin. Se nosti lopussa vähän lämpöä sit sen takia, mutta ei mitään vakavaa ja siis ei lämmötkään ollut kuin joku 115 taisi olla parhaimmillaan vedojen jälkeen ja kyllähän Zero Milage lubrikantti toimii siellä, eihän siitä pääse yli eikä ympäri. Niin. Ja mitäs vielä? Reeneistä silleen, että siis tiedän, että täällä on oikeesti aika järkyttävän kovia muutama vetomies. Esimerkiksi nämä Kiinan mestarit sun muut, jotka täällä syöttelee menemään, niin syöttää kyllä ihan järkyttävällä raivolla. Ja mulla on semmonen aika hyvä semmonen perusajo ja noi tuomarit kommentoikin siellä, että tosi aggressiivinen on numero 63 ja vielä napsun tarkemmin. Eli mulla on jotain kohtia, mistä saa olla napsun verran syvemmällä tai jotain näitä, mutta niinku pääpiirteet on ihan hyvä. Ensimmäinen päivä, huomenna tulee luultavasti vettä ja kerkeää ajamaan toivottavasti vähän enemmän vielä kuin tänään märällä kelillä. Ja huomennahan menee toki taas kaikki uusiksi, autoajettavuus ja kaikki mahdollinen, koska on märkää keliä, ei tiedä yhtään miten ratti pyörii sun muuta, mutta se on sama myös kaikille. On näillä täälläkin näitten ensimmäinen kilpailu myös, mutta on kyllä, täällä on kyllä monenlaista kuskia ja on myös ihan oikeesti super taitavaa, jotka pärjäis Mastersikin ihan heittämällä. On kyllä aggressiivisia muutama näistä. Ja tässä on tosiaan tää koko tiimi, missä me ajetaan. Niin kuin näkyy, niin nämä kaikki pilttut kuuluu tähän samaan tiimiin ja autoja löytyy joka lähtöön. Ja mekaanikot vaihtelee siellä renkaita ja huoltaa vehkeitä. Mutta nää on siis silleen, että mäkin sanoin, kun se starttinappula ei toiminut, mä katsoin treeniaikaan tosi vähän, että nyt työnnetään vaan auto käyntiin ja vetoon. Ja niin sanoin, että ei, nyt korjataan se startti ja sit vasta meet sinne. Sitten mä sanoin, että ei, kun suoraan vaan ajamaan ja vetoon ja sitten, että korjataan sitten reenien jälkeen se startin piuha. Mutta ymmärränkö, että näinkin haluaa olla varmoja, että kaikki oikeesti on kunnossa ja näin. Ja näin pidä mitään hirveätä kiirettä siihen reenaamiseen. Voi olla, että käy vetämässä pari vetoa ja selkeän tulee kahville tohon noin. Ja mä tuolla yritän koko ajan olla jonottamassa, että saisi vasemmalle ajoja alle. Mut tosi hauskaa pitkästä aikaa ajaa ja olla taas se kumikärryys sun muussa, niin kyllä maistuu. Ei mitään, jatketaan tässä vielä en tiedä mitä seuraavaksi tapahtuu, varmaan sekataan just autot kaikki kuntoon ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa paluu hotellille. Kello on täällä tosiaan 5:15. Yes. Mut oli kyllä siistiä ajaa. Ai vitsi, että nautin kyllä tosi paljon. Toki vielä vähän pikkuhieromista, että saa niinku oikeesti täydellisen ajoon sun muuta, mut niinku siis pääpiirteet tää tuntuu kyllä hauskalle. Ja mulla on penkki tosi takana tässä autossa, niin Immonenkin sanoi sitä, että Jorka sä oot voinaan vielä vähän syvemmälle, että oot ihan niinku viivon päällä. Et niinku vielä ihan napsun verran saa ottaa. Ja tosiaan tässä mun autossa niin tällä hetkellä tosiaan flektin vaihto menossa tuolle öljykuulerille ja sitten mä sanoin, että mä haluan myös uudet renkaat, että pystytään laittamaan täältä niinku takaisin alas, tsekkailemaan pyöränkulmia ja sitten niinku uudet pepeet siinä paikallaan ja katsomaan, että kaikki on varmastikin mintissä ja yritetään saada tähän lisää vetopitoa, koska tuntuu tuossa Entryssä, että ei oikein pysty olla kaasulle, kun se ei hirveästi työnnä pois. Niin katsotaan, jos sais siihen vielä vähän jotain pitoa. Ja tällä hetkellä on tosiaan siis semmonen tilanne tässä renkaassa, että minimipaine, millä siellä pystyy ajamaan 0,8 baaria ja meillä on tällä hetkellä 1 baaria ja sekään ei niinku riitä, sekään ei työdä tarpeeksi pois. Ei sitäkin tosiaan silleen, että sillä kun tulee mutkaa, mitä enemmän painat periaatteessa kaasua, niin sitä enemmän se lähtee myös vähän niinku työntää pois. Tossa tuntuu taas että se rengas pyörii jopa vähän liikaa
Ja se ei niinku työnnä vaan nyt, jos saa niinku vetoa päällä, niin se tuntuu, että se työntää vaan enemmän ulospäin. Ja yritetään saada siihen niinku sitä niin sanottua vetopitoa, että se niinku, kun heittää mutkaa, niin sen jälkeen tulee kaasulle, niin se niinku työntää sitä pois. Niin sit pystyy ajamaan vielä aggressiivisemmin, mikä olisi täällä niinku tosi hyvä. Ja tuomarit sanoo muuten siitä, että täällä pitää ajaa niin aggressiivisesti itteikin pelottaa. Vielä ei ollut sitä tunnetta, mutta pitäisi saada se. Dadi, oikein hyvää huomenta taas kaikille. Täällä on kello paljon? 7. 10:08. 10:08 on nyt kello ja ollaan menossa tosiaan radalle taas ja ensiksi alkaa ohjaajakousi, sen jälkeen alkaa sitten reenit ja siitä lähtee päiväkäynti. Let's go! Eilen alapaine 90, yläpaine 135. Katsotaan mikä on tämän päivän kunto. Pikku huoltotsekki ja äsken tultiin ohjaajakokouksesta. Miten jälkeen meni ohjaajakokous? Ihan hyvin. En kyllä ymmärtänyt yhtään mitä taas tulee venäjäksi ja kiinaksi ainoastaan, mutta siinä oli kyllä onneksi joku tulkki sitten vetämässä meille englannikseen ja se piti Immoiselle englanniksi ja mulle Immonen käänti vielä sitä suomeksi. Rikkinäisen puhelimen mahdollisuutta ei ole. Ei. Ei oo ollenkaan. Ei siinä oikeastaan mitään muuta. Siis, sitä ensimmäistä ne höpötteli, minkä mä ottakaa itsekin tiesin, että mä en pääse sitä vetämään ihan yhdellä kaasulla. Ja sitten se mulla on se ensimmäinen vähän niinku touch and go ja ensimmäiset klipin väliin kanssa, niin sitä mä pääsin tarpeeksi hyvään. Mutta mä itekin tiedostin jo eilen, että siinä on vähän parannettavaa ja ehdottomasti pitää saada se vettä niinku syvälle. Ja sitten ne radan muutokset mitä siinä oli, niin niistä kanssa nöpöön. Joo. Ensimmäisen mutkan lopussa oli se touch and go ulkona ja sitä on siirretty vähän pitemmälle. Seuraavan mutkan alku, niin se on pikkusen tehty niinku leveämmäksi, että siitä mennään sen kanttarin päältä seuraavaan mutkaalle. Sitten se sisä touch and go jäi pois kokonaan. Joo. Sitten tulee paljon pyöreämpi linja. Niin vika mutkan tultaessa. Joo. Mut ei siinä kyllä itekin kuitenkin tietää miten niin pääpiirteet tän driftingia ajetaan, niin ilman tää ohjaajakoustakin oikeastaan tiesin nää samat jutut. Joo, tosi paljon ne, kun eilenkin, niin painottaa sellaisia NS-itsestäänselvyyksiä. Joo. Niin jos et sä tiedä, niin tämä mies tietää. Kyllä. Kyllä kaikki tietää mitä. Kyllä. Mut joo, nyt vaan tarvii yrittää saada oikeesti hyvin reeniä, eli tosiaan skippaa se ensimmäinen treeni kokonaan ja yrittää saada hyvää ajoa tohon noin ja ei ois pahitte, koska sais seissi vetoja kanssa siinä sit kanssa ja sais niitä niinku treenattua hyvin täällä ja se on Driftmasterissa varsinkin hyvä, kun ei tosiaan seissi jossain Mastersin kisoissa, vaan pääsee täällä ajamaan ja joku kuski on hyvä joku ei ja kaikkea sitä väliltä, niin yrittää saada vähän. Ja totta kai ei mukaan ensimmäinen chase, mä yritäkään sen mitään oveen ihan kiinni tai tällaista, vaan totta kai vähän tunnustellen, että pitää lähteä kassiinkin liikenteeseen. 2 reenisessaria tosiaan tänään. Tänään on jaettu ryhmiin kustit. Eilen sai jonkun verran ootella välillä, että pääsi ajamaan yhden vedon. Eka 50 minuuttia ja sitten lounaan jälkeen toka tunti 10 vai 2 tunti 10. Että sellainen pari tuntia on reeniaikaa. Nyt kun on vähän vähempi autoa niin kerrallaan radalla, niin ollaan, että pääsis sillain ehkä enempi ajamaan. Jos vaan auto on iskussa ja sillain huolto pelaa, niin Yes. Tosiaan saa ajaa paria johonkin ja
hyvää vastaruolimaa sitäkin pitkästä aikaa. Pitkän talven jälkeen. Yes. Kaikki erittäin hyvin täällä. Tää on ihan kätevä tämmönen kypärä viile, niin no niin, mikä homma täällä on menossa? Arpajaiset. Arvotaan lajittelujärjestys. Ja jokainen käy yksi kerrallaan hakemassa tämmöisen kolikon ja katsoo sitä mikä numero on, niin se on lajittelujärjestys huomenna. Mutta lajittelujärjestyksellä sillä ei ole periaatteessa mitään merkitystä. Arkää pitäisi olla huomenna silti koko päivä. Ai. Tuliko sieltä vitonen? Häh? Tuliko vitonen? Vitonen tuli. No niin, Immonen, mihin ollaan menossa? Syömään. Ja täällä on vähän enemmän porukkaa vissiin. In the street. A lot of people in the street. It's very... Toinen myötä myös. Hei! Yeah! Nice. Taas syömässä. Taas syömässä.